Terve pitkästä aikaa. Parin vuoden pandemiatauon jälkeen on taas päässyt reissun päälle. Nyt on matkana Liedosta Posiolle. Koska matka on pitkä, niin tässä ei nyt hirveästi pysähdellä mihinkään erikoisiin paikkoihin. Mut tässä oli tämmönen mukava järvi tai lampi. Tähän oli vähän niinku pakko pysähtyä kurkkaamaan ja ottaa muutama valokuva. Ei se auta. Matka on tosiaan pitkä ja syytä jatkaa matkaa, että pääsis illaksi sinne Posiolle. No niin. Niinhän siinä sitten kävi, että reilu 900 kilometriä tuli ajettua ja siihen kului semmoinen 12 tuntia muutama paussin kanssa. Mut videota ei tullut välillä juuri otettu. Se johtui lähinnä tästä kelistä. No, tässä on nyt muutama päivä hyvä aika kuvailla täällä päin. Mut mikä ihme siinä on, että aina kun mä lähden niinku Median road tripille, niin sataa vihmoivaa vettä ja sitten on asteita joku 10. Vähän niinku edellisenä kertana. Meillä nyt näyttää olevan aika huono tuuri tämä sään suhteen, eli kun päästään tämmöiseen näköalapaikkaan, missä olisi jotain kattomista, niin totta kai vettä tulee alas. Ei ihan niin paljon kuin Eckerössä tuli, mutta täällä on tämmönen tuuli ja vihma ja ei ole varmaan kauheasti yli. Tai siis alle 10 astetta täällä on lämmintä. Ja sitä edellisenä. On keli kyllä kylmää kuin mikä ja tulee viimoavaa vettä alas. Ei täällä kauaa vähän. Ei. Niin kuin näitte. Ois melkein niinku voinut käyttää samaa materiaalia tälläkin kertaa. Maisemat vaan vähän vaihtuu. Mut joo, saavuin Posiolle. Täällä olisi nyt tarkoitus sitten ihan rauhassa kuvailla parisen päivää ennen kuin pitää ajaa takaisin. Mut kello on nyt sen verran paljon ja toi ajomatka söi miestä sen verran, että vaikka liikenne rauhallista olikin, niin taidan lopettaa tämän päivän tähän ja jatkaa sitten huomenna. Otetaan kuitenkin tähän väliin vielä hotellin ja huoneen esittely. Yövyin Posiolla Kirikeskuksessa. Se sijaitsee Kirintövaaralla ja Kirintöjärven rannalla. Kirikeskuksen laskettelurinteet ovat vieressä. Kaksi ensimmäistä yötä sain olla Muikku-nimisessä huoneessa, joka on ihan ensimmäinen huone. Huone on 2 hengen huone. Sängyt on erillään. Huoneen toisessa päästä pääsee parvekkeelle ja sieltä näkymä on järvelle. Sängyissä oli hyvä nukkua, mutta tyynyistä huomasi, että ne oli jo hieman muhkuraiset. Sänkyjen vastapäätä on pöytätaso ja pari tuolia. Tason yläpuolella on taulu-TV. Jääkaappia ei huoneessa ole. Kylpyhuone löytyy ulko-oven vierestä. Se on peruskylppäri, jossa on suihku eikä ammetta. Aika pelkistetty, mutta tarvittavat jutut löytyy. Ainoa negatiivinen juttu on lavuaarin viereiset pyyhekoukut, jotka on niin alhaalla, että isompi pyyhe helposti roikkuu lattialla tai osuu lattiankuivauslastaan. Päivä alkoi aamiaisella.
tyttö menikin huoneeseen odottelemaan ilman paranemista. Vieläkin sataa. Yksi hyvä puoli tässä vesisateessa ja kylmässä ilmassa on. Täällä ei oo sääskiä, ei parmoja, eikä mitään muutakaan semmoista. No, mennäänpäs vähän kävelemään. Hetkinen, mitä? Täällä näkee tuttuja. Every day I got your back, yeah, you can count on me for that. So put your hand in mine, I will be there every day. When you're sick of the climb, I will make sure it's okay. I know you didn't ask for any of this, but we reach for the sky. Cause we're flying colors now. Ilta ja yö menivätkin sitten autokuvauksissa. Seuraavana aamuna mun piti vaihtaa huonetta. Huoneen nimi oli Kuukkeli ja se oli 4 hengen huone. Huone oli periaatteessa samanlainen kuin ensimmäinen, mutta siellä oli portaat parvelle, jossa oli ne 2 muuta vuodetta. Näköala oli parkkipaikalle, joten käytännössä mulla oli kaihtimet kiinni koko sen ajan. Tämä 3. päivä meni pääasiassa yksin kierrellessä. Markon näkisin vasta myöhään iltapäivällä. Viime kerralla kun oli Riisitunturilla, niin oli lumimyrsky ja lunta oli niin paljon, että siinä kohtaa kun hiukan siitä kulkureitiltä, joka oli kyllä
suht kovaksi tamppautunut, niin jos astuit harhaan, niin menit sitten niinku jalan mitalta sinne, upposit sinne lumeen. Ja se ei ollut hirveän helppoa pysyä siinä uralla, koska oli se lumimyrsky ja niinku, no, et sä nähnyt mistä se meni. Mut nyt on kesä, elokuu ja nyt mä menen kokeilemaan sitä uudestaan. Eli Riisitunturille. Täältä näkyy nyt Kitkajärvellä ja vai mikä järvi nyt sit onkin. Rukatunturikin näkyy. Onneksi on tämmönen hyvä keli. Toisin kuin viime kerralla. Tää oli ihan easy peasy.